No joo, terve taas. Tää on se sellainen negatiivinen kulma, mihin näkyy nää tällaiset kaikki irtonahkat täällä leuvassa. Ei ole niinku positiivinen kulma tämä, jos haluais nätti olla. Mutta en mä nyt ajatellut siitä mitään puhua. Ajattelin puhua nyt siitä, että nyt kun on tää korona-aika, it's corona time, niin siitä varmaan tulee aika mielenkiintoista dataa tästä ajasta, jos ajatellaan liikennemääriä ja ihmisten käyttäytymistä korona-aikana. Varsinkin silloin, kun tuo Uusimaa oli suljettu hetken aikaa, niin siitä tulee mielenkiintoista dataa, kuinka ne ihmiset liikkuu autoilla ja paljonko se vähenee tai paljonko se liikkuminen väheni silloin, kun oli suljettu se etelämpää, niin Uusimaa ja sitten ja nyt kun on tämä korona-aika, niin paljonko se vähenee tämä liikkuminen, kun ei käydä enää ostosparatiiseissa eikä isoissa kaupoissa, vaan käydään pikkukaupoissa. Ja ihan niitä pakollisia ajoja vaan ja pakollisia liikennöintiä joka paikkaan. Niin mä sillä mielenkiintoisella datalla niin tarkoitan sitä, että paljonko liikenteen päästöt väheni Uusimaan alueella ja paljonko ne väheni tässä. Tässä on ollut aika purotus tässä silloin, kun alkoi nämä rajoitukset puremaan. Tällaiset ystävälliset kehotukset, niin paljonko ne kaikki päästöt väheni. Eli me varmaan tämän vuoden päästötavoitteet on saatu jo kiinni ja ajettu ylitte, kun vähän ihmiset on kulkenut autoilla tuolla liikenteessä. Kiitti. Mä sain tässä justiin tuolta meidän pikkuselta tytöltä niin tällaisen hiekkaa täynnä olevan purki. Varpo, onks tää juotavaa? Vai mitä tää on? Mitä sä teit mulle? Kiisseliä. Mitä sä teit? Mitä se on? Kiisseliä. Kiisseliä Varpo teki. Kiitos. Niin, me ollaan varmaan meidän hiilidioksiditavoitteissa, näissä päästötavoitteissa varmaan mennyt ohitte nyt, kun on näin mahtavat rajoitukset ollut. Ihmiset ei oikein pysty tekemään mitään, ei niillä ole rahaa ajalla ja eikä ne pysty kyyhky. Teidän osa ei pysty ajamaan ja osalla ei ole tarvetta ajaa ja nyt kun ei mummo ja pappa ja käydä katsomaan sekä muitakaan tuttuja paljon. Ja nuorisoliikennekäyttäytymistä on ruvettu seuraamaan enemmän ja rajoittamaan enemmän. Niin. Aika mielenkiintoista dataa varmaan Google kerää. Sitähän oli johonkin Iltalehden Iltasanomien sivulla siitä, että miten se liikennekäyttäytyminen on mennyt. Ja se on aika mielenkiintoista dataa. Että kyllä tällä kuttu koronalla. Jos onko korona se itse tarkoitus vai onko se liikenteen vähentämisliikkumisrajoitus tämän koronan livulla se parempi asia. Mitä? Kumpaa tässä haettu sitä koronan tarttumista toiseen, että se ei tarttuisi vai sitä, että katsotaan kuinka pienellä liikennemäärällä ihmiset pärjää ja kuinka paljonko ne vaikuttaa sitten. Nyt kun on koulu päättynyt? Joo. Kotikoulu? Joo. Joo. Että sellaista. Se kas 5G-hän nyt moneen asiaan liitetään tällä hetkellä. Tällä hetkellä ja sen verran mäkin sitä on nyt seurannut, että ainakin Telialla oli monissa kaupungeissa Oulu, Tampere, Jyväskylä, Esanpää ja monessa muussa, niin aika lailla jo saatu levitettyä niitä 5G-mastoja ja pönttyjä ympäri kyliä, että
Niistä oikein pitäisi ottaa sellaisia talteen screenshottina tai että tallentaa sitä dataa talteen, että kuinka se 5G leviää ja minne alueelle, koska on ihan mielenkiintoista seurata sitä, paljonko kun ne lähetysasemat pitää olla niin pieniä ja ne kantaa niin lyhyen matkaan, että pönttöjä pitää olla joka kulmassa. Niin on mielenkiintoista nähdä, kuinka se tässä korona-aikana leviää tämä 5G eri alueille. Ja mä väittäisin, että tämä koronasysteemi taitaa nyt ainakin vuoden, jos ei kaksi vielä, olla jollakin lailla voimissaan. Koska 5G-pönttöjä ei ainakaan asenneta yhtäkkiä. Ja osa pitää asentaa uudestaan ja varmaan osaa pystytään vanhoilla keilalla tekemään. Että ei tarvitse kuin ohjelmointia tai jotakin muuta päätettä muuttaa sitten. Tämä on ihan se mielenkiintoisia seurattavia asioita, että kuinka se maailma muuttuu ja kuinka säännöt muuttuu ja kuinka eläminen muuttuu ja minkä takia ne asiat on muuttunut. Ja onko ne muutokset jäänyt voimaan? Ei mulla sen kummempi. Moi moi! Oho, virhe. Nyt vähän kylmä täällä.